Joo, arvoisa puheenjohtaja. Tämä on mielenkiintoisia nuo äskeiset aiheet. Niin on paljon keskusteluakin. Toivottavasti pääsitte kahville, kun kysellä mitään, niin lopetan tai muistetaan se. Siis oikeastaan tässä kirjan kannessa on nämä kaikki asiat, mitä maailmassa on tapahtunut, mutta sen vasta näkee, kun ostaa sen kirjan. Mutta ensimmäinen tämmöinen tärkeä asia, mikä nyt kaiken suunnittelun perusta täällä Helsingissä on, jota kautta nyt tässä aika lailla, että puhutaan tätä juttua, niin on tuo Saarisen Suur-Helsinki-suunnitelma, jossa muun muassa ensimmäistä kertaa liikenneasiat pikaratoineen, rautateineen, satamineen, muiden oli kaikki laitettu paikalle. Että sitä kun niin tutkii kunnolla, niin siellä huomaa mielenkiintoisia asioita. Helsingin asukaslukua on ollut tietysti aina vaikea ennustaa. Sitä on ennustettu aina, niin kuin nytkin ennustetaan. Ja nyt on pieni debattiakin siitä. Ainakin minä, jos Manninen olisi täällä, niin saattaisi ryhtyä debatoimaan, mutta ei taida olla vielä. Tuossa näkyy se, että kuinka tuo ennustaminen on ollut vaikeaa, että siinä on oikeastaan tuo oranssi, se oli tuo esikaupunkilehtien suunnittelukomitea, se oli Metro Castrén. Se oli ensimmäinen, joka niin osoitti vähän tuonne korkeuksiin, missä nyt ollaan menossa. Mutta se vuosisadan alun, niin silloin suunnittelu on semmoista, että 500 000 asetettiin niin kuin Suur-Helsingin asukasluku. Sitten seuraava vaihe oli se, että kaikki seutukaupalit, liitot ja muut, se oli niin kuin minun toiminta-aikaan, niin se oli vähän miljoonaa. Että 1 miljoona on tämä seutu. Ja nythän sitten havitellaan tälle seudulle semmoista 2 miljoonaa, joka mun mielestä on siinä myös väärin, että siihen talkoisiin pitäisi ottaa mukaan Tampere, Hämeenlinna, ei kun Lahti, Hämeenlinna, Loviisa, Porvoo, Lohja, Tammisaari. Mutta nyt tämä Helsinki, niin ne ei ole tässä mukana ja se on otettu. No ensimmäinen tämmöinen varsinainen liikennesuunnitelma, Hans Saaberi, liikennelaitoksen toimitusjohtaja, teki tämmöisen suunnitelman Helsingin seudulle seutukaupallinen toimeksiannosta, jossa on mielenkiintoista, että tämmöinen poikittaisliikenne, joka nyt on yksi tärkeimpiä asioita, sitä ei ole ollenkaan tajuttu, että semmoista on. Se on niin kuin täyssäteittäinen systeemi. Mutta se oli mielenkiintoinen verkko. Sitten myöskin rautatieverkossa niin ei ollut niin kuin näitä lisäraiteita, vaan ne junat niin kuin kaikki meni pysäkille. Että yllättävää, että nekin hyvin ajateltu juttu, niin siinä oli tämmöinen niin gäppi tässä ajatuksessa. Vuonna 1960 valmistui Helsingin yleiskaava. Mä olin teekkarina silloin duunissa tuolla kaupunkiseutuvirastossa. Ja siellä suunniteltiin tuo Helsingin metro. Mikäs tää oli tää, mitä mä painoin? Onko tässä mitään tuommoista valopilkkua? Joo, kyllä siinä on se keski. Mä löydän Latsasen tuolta noin. Niin tässä yleiskaavassa niin metrohan suunniteltiin ihan silloin kun se nyt. Se oli niin kuin aika viisas. Onko tässä sitä laaseri? Valoa? Keskimmäinen. Joo, niin siis Itämetrohan on ihan, voisi sanoa niin kuin nytkin, ja Länsimetro meni tuosta tuonne Espooseen, mutta se suunnittelualueen raja loppui tuossa. Niin. Joo, ihan silloin 50-luvulla suunniteltiin toimintaa. Sitten oli tämmöinen rengasmetro ja Martinlaakson rata liittyi tuohon metroon. Se on ollutkin kaikkein paras, kun se olisi tehty niin tämä kehärata metrona, mutta sitä nyt ei tehty. Ja liikenneverkko oli myöskin ensimmäisiä kertoja silloin miettimisen kohteena. Tässä on tämä kaistojen lukumäärä ja nämä tiet, nehän kokoontui tuohon Pasilaan ja sitten Pasilasta tuli tuon radan varten tämä Vapaudenkatu, joka oli pääväylä. Muuten tämä yleiskaava on niin kuin harvinaisen täydellisellä tavalla toteutunut.
Sitten on tämä kuuluisa Metrocastorin verkko, sehän oli tämmöinen se metroverkko, että siinä oli siis tämä metro itään, metro länteen, Tapiola, Otaniemen kautta. Mutta sitten mentiin Santahaminaan myöskin metrolla. Nythän tähän pannaan se 2,5 maksava fillari ja ratikkasilta tuohon noin. Vähän kyseenalaista. Noin nopeasti sanottuna. Sitten tämän Kasterin metrohan meni tuonne Tikkurilla, tai tuonne Kirkonkylään Tuslantien vartta, ja sitten meni tuonne Kaarelaan ja Karkselaan. Ja täällä meni Leppävaaraan. Ja sitten täällä syystyi Malmiin. Tämähän on ollut aina mielenkiintoista tässä Helsingin raideverkossa, että koskaan tämä kaupungin oma verkko ja tämä rautatieverkko, ja niillä ei ole ollut kuin 1 tai 2 yhtymäkohtaa. Se on se kummallinen juttu. No, lähiöitä suunniteltiin 50-luvulla. Maurulla oli muuten ensimmäinen lähiö. Sitten kun katsotaan sen liikenneverkkoa, niin siinähän ei löydy mitään semmoista kevyen liikenteen ja ajoneuvon moottoriliikenteen välistä asiaa, mitä löytyy esimerkiksi Vellinkyssä Tukholmassa, jossa suunniteltiin silloin samoin aikoihin jo tämä todella hieno tämä viherreitistö, jota pääsee fillarilla ja kävelen kouluihin esimerkiksi ja asemille ylittämättä ajoreitin. Suomessa semmoinen ajatus ei, niin kuin 53 Pohjois-hanke tehtiin, ei siellä ole semmoista ajatusta mukana. Jaa, tässä on nyt omaa elämää. Mun parkkipaikka oli, kun mä olin töissä siellä kaupunkisuunnitteluvirastossa, niin se oli tossa. Siinä oli aina se paikka vapaana. Tuossa oli Atlaksen kolmiulotteisissa, ton näköisiä oli naiset silloin, kun Espalla käytiin kävelemään. Wintergren Gråström teki 54, teki tämän merkittävän keskustasuunnitelman. Siinä oli tämä valtava slusse tässä Helsingin keskustassa, eduskuntatalohan tuossa. Se oli vain pelkkää tätä liikennettä, koko toi Töölönlahti. Ja siellä oli keksitty myöskin hauskoja juttuja, muun muassa toi, että Katajanokan kanavaan tehdään moottoriväylä, joka tulee sisään ja se vesi poistuu siitä. Se oli tämä Lindegren Gråström suunnitelma keksimä, vaikka myöhemmin sitä suunniteltiin, että se on liikenneinsinöörien keksimä. Se oli merkittävien arkkitehtien keksimä. No sitten Tukholma oli niin suurin Euroopan kaupunginuudistus, joka tapahtui heti toisen maailmansodan jälkeen. Siinä oli se periaateliikenne ja kävely täytyy saada eri tasoille ja totahan käytiin todettiin sitä aina ihmettelemässä ekskursioilla täällä, että miten valtavan hienoa on tämmöinen ratkaisu. Mutta Helsingin tässä näkyy vielä tuo Kastreenin suunnitelma, niin sehän syntyi niin kontaten, kun Tenius Yleiskauppapäällikkö Kastreen kontas lattioilla piirsi tätä. No, siitähän tuli tämä 60 yleiskaava. Seuraava vaihe oli sitten Alvar 59, 64, joka teki tämän Luostelijan keskustasuunnitelmasta. P. Murollis teki diplomityö vuonna 60 ja tutki näitä erilaisia ratkaisuja, mitä täältä voitaisiin tulla. Ja kirjoitti siinä diplomityössä, että akateemikko Aallon keskustasuunnitelmassa on havaittavissa sama ratkaisu vaan heikkous tilankäytön kannalta. Eduskunta oli yhteysjärjestelyyn liikenneteknillisiä vähimmäisvaatimuksiakin noudattaen on toteuttamiskelvoton. Se olisi kannattanut huomata, koska tämä oli valtava hieno suunnitelma ja sitten se meni tähän niin toteuttamiskelvoton. Sitten Polvinen, kun teki heti sen perään tämän omansa, niin se tällä tavalla se niin näytti, että se voitaisiin ratkaista. No siinähän se Alvarin suunnitelma, niin kuin nuori liikennesuunnittelija sanoi, se meni pesuveden mukana. No tämä oli suuri ihanne Jane Jacobs New Yorkissa, joka taisteli Robert Mosesta vastaan, joka halusi rakentaa näitä moottoriteitä ja elevated highways, jotka on aika hienoja nyt siellä New Yorkissa, kun asuntoalueet ja elämä pelaa sieltä alta ja ne autot menee siellä jossain korkealla. Ei se ollut yhtään niin huonoa se Mooseksen liikenneintoilu kuin mitä Jane Jacobs sanoi, mutta Jacobsia me ihailtiin. Tässä on näitä Newtownia ja sitten Hook oli semmoinen kaikkien suunnittelijoiden
suuri ajatusten kohde siinä, suuri alkukoulu toisella tasolla, ylemmällä tasolla. Oli se idea, no sitä ei koskaan toteutettu, vaikka sitä pidettiinkin tärkeänä. Autopaikkanormit taisi tulla tehtyä virheen. Mä olin itse tuossa autopaikkatoimikunnassa sihteerinä ja tuli tehtynä normit tuonne Suomeen, mutta olisi pitänyt vaan noudattaa tuota Jenkkien systeemiä. New Yorkissa on mitään pysäköintinormeja. Nyt on ruvettu miettimään. Sillä on bisnes, joka haluaa parkkipaikkoja, niin se ratkaisee sen itse. Ei sitä yhteiskunnan olisi tarvinnut ehkä ratkaista. No silloin meidän ajatukset 60-luvulla, niin tämä Hans Reichhoff oli saksalainen merkittävä liikenneteoreetikko ja kirjantekijä. Silloin oli niin tämmöinen ajattelu. Silloin ei ajateltu ollenkaan joukkoliikennettä, tuommoisessa kaupungissahan ei busseja saada kulkemaan. Toisaalta Kenzo Tangen Tokio-suunnitelma. Brasilian toteutettu surullisen kuuluisa suunnitelma. Tämmöisiä malleja meillä oli ja sitten liikennerevoluutio oli Buchananin Traffic in Towns-kirja 63 ja kieltäytyminen auton haasteista johtaisi itse tuhoon, sanotaan siitä. Olemme ruokkimassa suurin kustannuksiin hirviötä, jolla on suuri tuhovoima, ja kuitenkin rakastamme sitä kohtalokkaasti. Helsingissä käytiin taistelua Katenakan sanausta. Kun mä sanoin, että Lindegrenin suunnitelmassa se oli osoitettu, mutta nyt kun liikennesuunnitteluosasto sitten teki viisaudessaan hänen kanadalaisen arkkitehtin toimessa tämmöisen suunnitelman, tässä nyt Katenakan kanava, tuossa on Uspeski ja päävartio. Teki tämän suunnitelman, niin silloin alkoi kova taisto. Nuoret arkkitehdit, oli siellä yksi nuori insinöörikin mukana, allekirjoitti semmoisen vetoomuksen Helsingin kaupungin valtuustolle, että tämä on nyt ehdottomasti tämä suunnitelma niin kuopattava. Ja valtuusto päätti ja se kuopattiin. Mutta Lappeenrannassa sitten oli Suomessa ainoa kokeilu, jossa Buchanania kokeiltiin. Siinä oli arkkitehti Juutilainen voittanut tuollaisella ihan traditionaalisella ehdotuksella kilpailu. Ja meikäläinen oli tietysti innostunut tästä uudesta liikenneteoriasta ja sitten sinne tuli tämä kaksitasoinen ratkaisu, ainoa paikka Suomessa, jossa se on niin toteutettu laajamittaisesti. Paljon virheitä. Sitten oli tämä ajatus, että kaupunkejahan tehtiin tämän näköiseksi siihen aikaan, oli kaikki lähiöt, niin sitten on tämä ajatus, että kompaktikaupunki, niin siellä tämä liikkuminen, tämä kävely, niin se johtaa kontakteihin. Tosin Matti Vesikansa arkkitehti piirsi tämän, että tämmöinen se on se kontaktikaupunki, että ne kaksi kulkijaa sanoo tuolla päivänä. Matinkylä, nyt rakennetaan kaupunkia. Matinkylä oli ensimmäinen ruutukaupunki, joka sitten rakennettiin tämän kaiken metsäkaupunkilähiöiden jälkeen. Kova taistelun jälkeen siinäkin, koska Espoon kaupungin insinööri ei pitänyt siitä, että kadut vietiin päin kallioita, vaan noista kallioita kiertää viedä, niin kuin oli sen aikana perillä. No, tässä oli yhden mun tekemä artikkelin kuvitusta, siinä oli se, että city sprawl, niin kuin koettiin, että se on niin kuin se sellainen ongelma, sitä vastaan pitäisi taistella. Heikki von Hertzen esitti 7 kaupungin suunnitelmaa. Keskusteltiin siitä, että pitäisikö metro mennä rantaan vai jossain muualla. Risto Jarva, lyhytfilmi 67, loistava. Koivukylä, suuri haave ja todellisuus 67, tutkittiin niin kuin kaikki mahdolliset liikkumisen funktiot. Mutta yksi asia totaalisesti unohtui. Silloin ei tiedetty mitään semmoista asiasta kuin monikulttuurisuus. Tuo Vantaa on nyt monikulttuurisimpia Koivukylän paikkoja Helsingissä. Semmoista sanaa ei ollut olemassa, maahanmuuttaja. Se ei ollut olemassa. Sitä ei käsitelty yhdelläkään sanalla. No sitten tuli Wilbur Smith, joka laski, että miten tämä Helsinki pitää tehdä. Ja samaan aikaan kun Wilbur Smith teki suunnitelmaa, niin Seutukaupaliitto ja TVH ne oli maksajina. Ne laati omia suunnitelmia. Se oli niin kova debatti,
että ne organisaatiot, jotka teetti Wilbur Smith polvisella suunnitelmaa, teki samanaikaisesti omia suunnitelmia. Oli suuri suunnittelusota. Tapiolasta tehtiin sellainen suunnitelma, että kun tässä on nyt toi torni ja tässä on se allas, niin tuonne meren saakka ja siinä sitten tämän uuden liikenneideologian mukaan moottoritie piti panna tämmöiseen niin kuin pakettiin, eikä niin kuin mitään ramppilenkuroita. Liikenne piti saada kuriin, se ei kuitenkaan TPH:ta tyydyttänyt. Nykyratkaisu syntyi, ei aika hienoa, se on yksi noista vanhoista, pidän suuressa arvossa tuo. Sitten tuli Alasalmen pakkovalta 69. Se oli pidä aina vasara taskussasi, kun suojatiellä auto tulee siihen päälle, niin iske siihen kouluun. Se oli. Helander ja Sundman teki hienon kirjan Kene Helsinkiin. Pidettiin kongresseja. Suomi rakentaa näyttelylle. Arkkitehdit ja rakennustaiteen museo teki vastanäyttelyn. Voitte luottaa meihin, sanoo Safa Rill ja Suomen rakennustaiteen museo. Ja mitä ne muuta tekee, sitä mä sanon. Pyysin kaiken. Nobel-palkitsu tuli Suomeen. Urho Kekkonen piti puheenvuoron 73. Sen jälkeen insinöörit. Siis ei Suomessa ole mitään tapahtunut, jos ei poliitikot ole sanonut jotain. Ei me insinöörit mitään saada aikaa. Se on nyt niin. Tarvitaan joku poliitikko, joka sanoo, että nyt liikenneturvallisuutta ryhdytään tässä maassa parantamaan. Tai nyt joukkoliikennettä parannetaan. Insinöörit, sen kun... No tämähän oli siis Rautatien tori vuonna 1972. Olisi luullut, että siinä olisi ollut insinööreillä jotain tekemistä. Ei kiinnosta. Poispotkittu Tervala-piis kuitenkin tämän, kun joukkoliikennekokeilu tuli 74, niin Tervala sitten oli meidän tekkarina töissä. Se teki tämän ensimmäisen joukkoliikennekokeilun tämmöisen jutun, jossa bussit pääsi ajaa tuossa munkassa suoraan niin kuin joka asia on olemassa. YTV. Tämä on mielenkiintoinen tämä vuosipanostus raideliikenteeseen. Se muhii täällä niin kuin vuosikymmenet ja kaikki suunnitelmat niin kuin tätä tasoa niin kuin tarkoitti. Nyt se yhtäkkiä pamahti tuonne. Ihmeitä voi tapahtua. No Helsingin Malmin rakentaminen, se on semmoinen, jota voi kritisoida. Metron ularata. Kun Pariisissa vanhat radat, ne on tämmöisiä historiallisia muistomerkkejä, niin meillähän nämä kaikki asemat, jotka tehtiin 70-luvulla, josta olisi voinut tulla niitä liikennerakentamisen muistomerkkejä, nyt ne kaikki pistetään uusiksi. No tuossa on hauska Saneen tietokonejuttuja, mutta ei mulla ole tässä aikaa, mutta tämähän jää tänne, jos joku haluaa katsoa millaisella tietokoneella näitä liikenneennusteita tehtiin ja millaiset muistit ja tehot niissä oli, ne vastaa tämmöistä taskulaskyntä. Niillä tehtiin kaikki algoritmit ajettiin ja konekielellä ohjelmoitiin valtion Elliottia esimerkiksi. Ja sitten printtejä vaan saatiin ulos. Ja sitten printeillä tehtiin kuvia. Siis että valittiin semmoista kirjalajia, mistä tuli paljon mustaa, se oli mustempaa ja sitten oli vaaleampaa, se tuli, jos oli pienempi volyymi. No mulla henkilökohtaisesti tämä vienti tuli tärkeäksi, mutta tämä länsimetro, sitä ei koskaan unohda sitä taistelua, kun se taisteltiin, että tuodaanko se Munkkiniemen kautta Espooseen vai tuodaanko se tästä nykyistä reittiä. Helsingissä oli erittäin mielenkiintoinen joukkoliikennekilpailu vuonna 1988. Siinä tuli hienoja ehdotuksia. Kolmannen palkinnon sai semmoinen kaveri, joka ehdotti Pisaraa. Tuo, mikä näkyy tuolla. Vantaalainen
rakennusarkkitehti kaavoittaja ehdotti pisaraa, se pisti se tussikylällä tuollaiselle transparenttikaululla. Se 3 palkinnon. Tässä on joku voittaja. Sitten Ivaskiven mietintö oli aika ratkaiseva. Siinä ehdotettiin muun muassa tätä, josta nyt keskustellaan, että nämä Kehä Ykkösen sisäpuolella olevat pääväylät tehdään boulevardeiksi ja nopeus pudotetaan. Se on ainoa, mikä tuosta Ivaskiven suunnitelmasta ei ole toteutunut, on tämä näin. Kaikki nämä lisäraiteet ja metrojen jatkaminen ja mun kaikki on toteutunut paitsi tuo. Sitten tuli tämä ratapuumi, Lahden oikoradan niin kuin kuntavaikuttajaporukka oli ekskursiolla Roomassa ja käytiin Pietarin kirkossa ja yhtäkkiä Paavi olikin siellä rukoilemassa siellä alhaalla ja tuossa mietitään sitä, että siunasko se Paavi sen vai siunailiko se oikoradan. Päätettiin, että se siunasi sen. Ja niin se näytti, sehän toteutui. No, nyt mun aikani juuri loppuu. Lopetetaan tää vuodelta 90, kun Erkki Tuomiojan johdolla tehtiin tätä Töölöläinen suunnitelmaa. Silloin oli niin kuin ton näköinen suunnitelma ja nyt se on tän näköinen, mutta tässä se suuri taistelu tuli siitä, että kun me ehdotettiin, että keskustatunnelia ei tehtäisi ollenkaan, vaan että täältä vaan tämmöinen ihan tavallinen katu menisi tuonne Kaisaniemen rantaan. Siitä se on sitten kova taistelu. No Helsingin keskustahan on tehty maan alla pääasiassa. Tämähän on siis mun mielestä lähinnä katastrofi, miten tämä on kehittynyt, tämä Helsingin keskusta. Tuonne maan alle on niin syntynyt. No tuossa on nyt Pisara, joka ei ole vielä siellä, mutta tämmöinen maailma, joka on lähinnä niin kuin maniakkien tekemä, eikä ihmisten tekemä. Siis mulla on Tallinnassa kämppä ja siellä oli venäläisten tekemä pannuhuone, kun mä ostin sen talon ja siellä meni kaikki putket diagonaalisesti siellä pannu. Ei sinne mahtunut itse, kun kaikki putket. Se on ihan niin kuin tuon Helsingin maailman. Toivottavasti me edistytään näissä. Esimerkiksi tuossa oli se ruuhkamaksusysteemi tai sujuvuusmaksu, että se vihdoinkin tulee ja päästään siis tässä CO2 johonkin, vaikka huonolta näyttää. Se mitä te voitte kaupunkina hyväksi tehdä, niin tehdä runon siitä. Se on se kulttuurin sulan herkkä kosketus, jota teidän oma kaupunkine tarvitsee. Et siitä vaan hommia. Sitten kysymyksiä. Minuutti aikaa kysymys. Ei kukaan uskalla kysyä. Hyvä. No niin.